Sopii toi pikkutakki muuten Janilla. Niin sopii. Toi valkoiset housut sopii. Kato pieni penihil. No eikö se silmät muuta? Oho, kukas tää on? Tää lättävatsaa. Kato muuten, mä en pysty kattoo mihinkään. Kato Olli Viiksen on justiin tippumassa. Eikä. Mikä Olli on ihan ympäri turvaksi. Näyttää ihan niinku edikseen, tiedätkö, noi viikot. Ihan kuin noit digitaaliesti menetty Niin, että nois vaan ylimäärin. Kato kakia. Olli on ihanaa. Mä oon ihan, mut ton jälkeen mut käskettiin nukkuu. Niin. Anne ja Mira. Mira on nätti tuossa. Mikä nenä juttu tää? Nyt sitä on crazy meininki kyllä. Vitsikö mahtavaa, että me saadaan nähdä näitä. Aivan mielettömän hieno. Onkohan tää mitenkään stoppia? Mun on pakko käydä veskissä. Metsi jääty niille. Ootko pinnistä nyt. Pinnistä ja jepala ja hyvän näköinen. Ja näytti vähän mustalaisnaiselta. Pirpana! Joo, siellä vetää taas. Janin kanssa. Taas laulamassa. Kaiken maassa joku mikrofonin suussa. Kato nyt. Siellä vetään tunteella. Ei se ollut muuten karaoke päällä. Ei niin, se oli se loppu. Mä muistin, oli ihan loppuillasta, kun mä vein jotain biisejä siellä. Minä ja Pake! Joo, tätä ei oo nähtykään vielä. Oho. Mikä on? Onks sä sammunut päiväkirjahuoneeseen? Ei mitään kärryä. Porattileet, kattokaa. Ei mitään kärryä. Onko se muuten se? Sä et oo ite tiennyt, jatke sammunut. Se tässä saattaa tulla pahaa Ei matskua. varokaa, nyt katsotaan. Apua. Oi. Ei, mikä tää on? Niin taas, kun te painitte lattialla, joo. Tää on hanuri. Kato nyt. Oi, jäljellä miessessiot siellä. Katso mikä kuva. Aika semirottinen. Kato ilme. Oi. Voi hyvänen aika. Voraatit päällä. Kato nyt. Kato kakkia, sillä on taas viikset tippumassa. Virrekin oli täällä. Mä en muistanut, että se oli täällä. Oi. Nyt sitä on kyllä. Kene, onks... Jani, kato Janin silmi. No noin. Kato. Mä en muista tästä mitään. Muutama tupakka. En muista tosta yhtään mitään. Mäkään muistan siitä, En mutta yhtään ekas mitään. kuvasta. Onko mä silloin, kun tuulimylly vasta taisteltu, niin Joo. sammunut päivä. Se muuten voi joo. Onko kakki? Siellä Mitä? on ihan sairaan näköinen. Siellä on taas jotain pussausmeininkiä tietty ollut. Ei hyvän aikaa. Mitä mä teen? Kato mikä mun ilme. Mitä tässä tapaa? Ihan niin kuin se... Ei hyvänen aika. Mulla on mennyt varmaan Kato taju tää Anne, kun se suoraan. on banaani tuolla haaroilla, niin Mirallakin on. Kato Nursultaan kanssa on Nursultaan on päässyt kuvaan, joo. Toi Miran asento on aika... Jepä sopiva alkoi. Tavallaan, sähän olit silloin niinku heti... Virrekin vetää röökiä tossa, kattokaa. Mitä tässä tapahtuu? Niin. Niin, Tää on tulkinnanvaraisia. moratti. Jani ja... Olis Janilla tatskat tossa rinnassa? Oli. Tänä iltana me otettiin paljon muuten kuvia. Ottaaks joku kiinni mun... No varmaan. Ai, Tää on joku ihmispaine muuten. Ei kasa, se oli Tää on kasa. kasaa muuten. Joo. Niin Taas olikin siellä muuten, pussa. joo. Kenellä mä nyt Miran kanssa? Niin joo, tää oli se, kun tuli se biisi. Mikä biisi se oli? En mä muista, joku biisi. Aika normaalinen. tää on hyvä kuva. Perusjurrinen. Vähän jurrissa. Mikä? Onko mä tossa? Joo. No, Missä mulla on vaiheessa se- toi mahtoi olla? Halloween. Halloween. Voi vitsi, näitä on ihania kuvia. Psykon näköinen niinku. Kato, taake.
Se on se pääky. Eikö toi? Joo, levänkö. Lepakko. Vitsi, mikä mä oon pelottavan Toi on näköinen. Oi, kato. Mikä hyvää kuvaa. Vau. Ei, kitarasolo. Nyt sitä ei ole sairas silmä. Niin joo. Vau. No niin. Pirpana. Kai No niin, niin hienot kuteet. No. Siellä on oikein pojat. Mistä on otettu kuva? Päiväkirjahuoneessa. Mä otin. PK. Ai niin, olikin PK. Pieni piruilme meitsillä, kato. Mä katsoin, että kenen päähän siinä oli. Vitsi toi on hullun näkö. Vitsi, toi on niinku Joo. psykonen. Ihan sairas. Ja kun siellä ollaan tississä kiinni, no kato. niin, niin, mitäpä luulet. Mitäpä luulet. Vitsikö on makea nähdä näitä. Hieno näköinen, kun tuolta venyy niin kuin seitti. Repinyt Joo, sydän. sydän. Irti, joo. Onko tuo... Tää on muuten hyvä kuva. Silloin oli lunta. Niin oli muuten. joo. Rööki huules. Ketä tuossa? Minä ja Jani. Ei, Joo, minä ja Ai sinä. Joo. kato. Onko tuo Se Hanne? joo. Vau, Vitsi, toi mikä on muuten hyvä kuva. Toi on niin hyvä Hieno kuva. Joo. Oh. Toi on muuten taiteellinen. Tää on muuten loppuiltaa. Niin Mä on. muistan, kun ne viinilasit tuli, niin mä olin aivan sekaisin. Missä mä oon? Toi on meitsi muuten, Vai joo. oot se sinä? Mä ja Pirpanaa. Laulu taas ylläri. Hirveen näköinen, hyvin mikä kuva. Vitsi, toi Jani näyttää ihan sairaalta. Niin näyttää. Siis toi on niin sairaan näköinen. Niinku. Kyllä sopii tonne musta pitkä tukka. Niin sopii. Sille sopii etutukka varsinkin, sitä se Kato ihmettä. Mä meitsi. se hyvä, että sopii hyvin. Mikä normaalin näköinen. Vitsi, toi Jani näyttää niinku oikeesti sairaalta. Niinku. Aivan Toi on niin hirveä. psykon näköinen. Toi Yrjö. Tuo seinä! Tuo on aivan tuo vihreä oksennus. Jätkä siivoo! Olli. Ei ikinä. Loppuillan kuva. Kokki, ootiko ois syönyt Miia? Kato ihan vereissä naama. Vitsi, toi on sairaan näköinen. Toi on niin Olis toi sairaan. joku naamari, vai teki se itse? Se teki sellaiset niinku ihan Ei, nyt mä tiedän, mitä tulee Pokemonista nukka. Niin, no. Kato, mä näen transu. Likainen. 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 Halpa likainen transu. Huo. Siellä oikein mimmit. Siellä on toi hakasukuri. No niin. Kato, Sitä kaalimato kädessä ja jätkä pylly pitkällä siellä. Kato ilmeet. Ja niin, munanaama. Eikö pallinaama? Pallinaama. No niin, kun tää näin tää äijät. Vitsi, miltä nää on näyttänyt telkussa nämä bileet. Voi hyvää luoja. Katso! Kuka tuo on? Onko kokki? Ai. Äijä näytti ihan mikä se on se? Mä kuolen. Kato nyt kokki sua. Voi hyvänen Hanne, aika. taas ihan Hanne, ihana kuva. Mikä tää Se on on? Hanne. Siinä on meitsin kiilasormus. Niin on Hanne. Kato mua hyvin mun perse. Ai. Hyi, mikä mikä näköinen sä oot. Ei mä kestä. Ei. Tuo on just jostain pornoleppasta, katso. Ei Samper sentään. No niin, siellä sitten nuola Ollin nänniä. Niin no mä veikkaan, että ketä päivä seuraavaksi sulla on Olli Sänti. Ei onneksi meitsi. Tai tää on tämmönen minä, ja sitten se tulee. Hanne muuten näytti ihan pornonäköiseltä. Noita on muuten tuollakin nyt. Onko kiilimettä? Jos sattuu ilme. Joo. Mitä siellä? Nuolee mun tissejä. Meitsi joo. Joo. Nyt alkaa muuten olla kova humala. Huomaa vedetään. Oi, me Oi, joulukuvat. pikkujoulu. Kakaulimesta tulee. Hanne silmään, miten ne menee. Oi, kun se on luppasan näköinen. Luppasa, mutta niin kuppanen. Tää on niin joulukorttikuva. Niin on, niin on. Tuossa olisi Kallen pitänyt olla vähän enemmän vielä niinku. Oho. Oi, Pirpana. Se pokelee. Tää on tämmönen seiskakuva muuten. Joo. Vietin joulua. Voi vitsi, oliko siinä kaikki?